Kapteeni Ketale on jälleen ryöstänyt arvokkaan saaliin kauppalaivasta. Oman aluksensa hän on ajanut turvaan hämyiseen pääkallolakuun. Aarteet hän kätkee aluksen uumeniin ja komentaa miehistön liikkeelle. Läheisestä kaupungista on noudettava tarvikkeita uutta ryöstöretkeä varten. Laivaan jätetään tietysti vartija ja laivan papukai ja papi. Nyt on oikea hetki pelastaa Aare. Kattokaa. No kattokaa, mikä siellä on. Jäädä pois siitä vaan. Ja nyt mä annan sulle tehtävä. Ei vielä laivaa, mene tuonne puskan juurelle ja olet vahdissa, ettei kukaan meitä yllätä. Katot, ettei laivalla hiivi vartija. No niin, me mennään Pyryme eellä, Henrikka perässä. Ja Kristo peittää jäljet sitten. Millä tavalla sä peität? Kato nyt sun omat jäljet jää, kun sun täytyy tulla takaperin ja pyyhkiä. Tova! No käy pyyhkiä äkkiä, niin käsillä tee näin. Kuka siellä? No ketä te ootte? Tuu Kristo säkin. Pyry, käy kattoo mikä siellä on. Etsikää, eikä nyt kaikki samasta paikasta etsikää sitä läheltä. Löytyykö? Hei, pojat! Henrikka löysi. Mä menin jakkaa kenkään. No ei tässä nyt kerkeä kuule hiekkoja poistaa kengästä. Se on vaan kestettävä. Mikä sieltä löytyy? Papru. Papru. Lukas kattoo mitä täällä lukee, sä Pyry osaat lukea. Hei kato. Hei kato! Kato paperia. Yksi asia kerrallaan. Siis kuunnelkaas, kuka on sellainen, joka mahdollisesti iskee myrkkyhampaansa kinttuun, jos joku tulee ahdistelemaan? Lohikäärme. Lohikäärme? Mites olis lohikäärme? Oi kun olisikin! Käärme. Käärme? Olisiko se käärme? Olisiko käärme? Joo. Kysykää papilta. Onks käärme? No on! Hyvä! No niin. Antaa Pyry ukkojen kanssa. tulla! Mulla on aseena pulla! No ehdota sitä. Aurinko. Ja sen jälkeen Meidän pitää jatkaa tästä vaan voi reittiä. leikkiä vähän simpanssiakin. Keksikää äkkiä, millä tavalla päästään mädän lattia ylite niin, ettei sitä... Naru. Mitä siellä Etsikää narulla tehdään? kirves. Pistetään se tuohon. No. Mitä kirveellä? Hakataan. Mikä? Tuo lattia? No eihän me nyt sitten päästä ollenkaan ylite, jos se lattian kirveellä rikotte. Tai mitä? Onko muuta keinoa? Mitä papi selitti simpanssista? Katsokaapas ylös. Mitä roikkuu siellä? Naru. Me mennään niin kuin pitää käsensä. Mutta kun se on niin korkealla, kokeilkaapas yhtä juttua. Näettekö tämän? Mitä papi sanoi kirveellä hutkimisesta? Pitää ensin tutkia ennen kuin kirveellä alkaa hutkia. Osaatko kirveellä lyödä? En oo kokeillut. No mutta nyt on ensimmäinen kerta. Näetkö siinä sen narun? Lyö varovasti se naru poikki. Aha, sä käytät sitä niinku sahaan. Nyt on Oho! Mitäs tapahtuu? kirves. Mi- On myös kirves. Se on myös kirves. Ja se oli ansa. Kokeile toista narua. Näin ansa. Ei oo. Katso se on tuossa. Mitä on? Liana. Niin, mitäs käärmeelle pitää tehdä, jos sen näkee? Käärmeen pitää hakata, niin se kuolee. Oh, milläs me hakataan? Ei milläkään. Mutta jos mennään hiipimällä sillä tavalla, että ei varotaan, ettei kosketa siihen käärmeeseen, kuka menee ensiksi? En mä. Sinne. Siis minä? Niin. Miksi minä? Jos Pyry menis. Et me tiedetä. Ei meillä pitää olla kuvat esiin. Kuvat esille. Mikä? Eli jos sä näytät kuvaa, niin silloin ei tule mitään pahaa niinkö? En mä tiedä. Ettekö sitä uskalla mennä ensin? Minunko pitää mennä? Joo. Sinne tiedetään. Tuutteko te perässä? Joo. Varmasti. Joo. Ihan varmasti. Joo. Täällä mitään käärmeitä, täällä on hämähäkkejä. Mutta se on tyhjä. Eikö siellä ole paperi?
No papereita, siellä on jotain tommosia tavallisia roskapapereita vaan. Mennään eteenpäin ja etsitään oikea. Ei kato, riippukeino. Onks toi riippukeino? Merimiehet joutuu nukkumaan tommosissa riippukeinoissa. Onks Pyry lähdössä jo pois? Tuu sit kykkyyn tähän. Pitää me lyödä. Nää kaikki kirjaimet pitää mennä. Hei, kuunnel! Mitä? Tässä teidessä. Meinaatko niin? Niin mä osaan. Kokeile. Kattokaa. Laita ne silleen tohon noin, että näkee Mä kaikki. voin tehdä sen. No tuu tekemään sit, eläkkä seiso siinä tumput suorana. Hei, otetaan sitä, jos pitää tulla taikasanoa. Mikä? Jos me ollaan vaarassa. Niin tää on palautettava. Kenen mahtaa olla arvokas sulka? Hei, hälytys! Hälytys! Merirosvot palaavat! Jättäkää laivoja heti! Hei! Pidä huolta siitä. Ja nyt, pojat, kädet pois taskusta heti. Ja miettikää, mistä päästään suorinta reittiä, ei sieltä. Ylhäällä hiipivät jo merirosvot, jotka ovat palanneet laivaan. Nyt pitää löytää suorin reitti ulos. Hei. Kattokaa. No mitä katsotaan? Nyt se meni takaisin. Toinen vielä. Ja nyt varovasti hiipimällä kohti luolaa. Menkää samoja jälkiä. Hei, aivan laivan reunaa, ettei kukaan... Laivan reunaa myöten. Ja varovasti, Henrikka, kurkkaat, että onko siellä puolella jo merirosvoja. Varovasti. Noniin. Juokse luolan suulle, kipin kapin hiipien ja näytä, onko reitti selvä. Tullaan yksitellen. Noniin, anna mennä. Onko reitti selvä? No näytä. Noniin. Tuolta, Tarvi. Mitä? Mitä tuo vetää? No, kuka sen vetää sieltä? Sä oot iso. Mä voin auttaa. Mistä sä, Kristo, ton tiesit? Mä tiesin, kun mä naiseni, niin mä tiesin sen. Aivan noin. Mutta ennen kuin teidät päästän luolaan, sanon, että olette selviytyneet vaativasta tehtävästä hyvin. Te pelastitte arvokkaan kuningattaren sulkakynän. Merten ritari, Kristo. Merten ritari. Vai olet sä Merten kuningatar? Henrikka. Niin, Ja Merten ritari, Pyry. Henrikka, ota tää. Entä miten kävi merirosvojen?